Tervetuloa uuden videon pariin. Aikein mielin ilmoita, että tää on mun viimeinen video. Minkä mä teen Espanjasta? Pranki. Tällä videolla jännästi aloitetaan täältä Espanjan käymästä tää video. Sitten tää menee aina lentokentän kautta ja sit todennäköisesti päättyy Suomeen. Ja sen lisäksi tää video päättyy, kun mulla on 20 000 trophyä pokaalia Bravlissa. Videon alkuvaiheessa mulla on siis 17 890 trophyä. Tässä tulevien päivien mittaan me hankitaan siis yli 2000 trophyä. Availlaan liuta star droppeja. Mulla on täällä 10 nyt. Ehkä me voidaan koko setti aloittaa yhdellä star dropilla, joka on myyttinen vähintään. Alright, ootteko valmiita? Aloitetaan video heti uudella rämäpäällä, eikä mitään parisataa kolikkoa. Sieltä tulee meille 500 kolikkoa. No malttakaa mielenne, kyllä täältä vielä jotain hyvää luuttia tulee. Tää ero on nyt vähän tuosta videosta, missä mä yritin saada mahdollisimman nopeasti 1000 trophyä. Koska nyt mulle ei oo mikään kiire saada noita 2000 trophyä. Me voitais palailla vaikka, kun me saadaan 18 000 trophyä täyteen. Se on semmonen ihan hieno merkkipaalu. Elikkä tommonen 100 trophyä. On tullut aika metsästää meille viimeiset pokaalit, mitä me tarvitaan. Meillä on 18 000 täynnä. Katsotaan, irtoisko se tästä. Tää on aika hauska. 5-5 jalokivikaappaus. Tätä mä oon nyt pelaillut aika paljon. 3, 2, 1. Ja kyllä me saatiin sieltä meille voittoja. Tää meinaa nyt sitä, että meillä on 18 000 pokaalia täynnä. Tähtipelaajan bonukset ja kaikki pikku voittoputki päällä ja sieltä näette 18 000 trophyä saadaan sieltä jahuu 50 krediittiä meille. Nyt alkaa sitten viimeisten 2000 trophyn metsästys. Ja tässä välissä ei oo kummosia palkintoja, mutta 20 000 on legendaarinen star droppi. Tässä kohin kuitenkin meillä on tullut taas yksi star droppi lisää, niin katsotaan mitä meille tulee täältä harvinaisella mennään. No se oli nyt sitten semmonen tällä kertaa 25 tehopistettä. Uusi päivä, uudet star droppit käydään metsästään ja nyt me ollaan saatu tommonen 96 droppia lisää. Nyt on melkoista jalokivikaappaus dominointia täällä. Tää tikki osaa olla kyllä niin ärsyttävä tyyppi tähän, tää on niin täydellinen. Me saatiin päivän eka voitto. Tää meinaa sitä, että me ollaan 18 000 ja 100 trophyssä, kurkataanpa vielä. Ei kun aini ekaksi tulee tää meidän star droppi. Ja harvinaisen huonoa luuttia tulee täältä 100 XP-tuplaajaa ja noin. Saatiin taas vähän trophyä lisää. Just nyt kun mä kuvailen tätä videoa, täällä on tämmönen Brawl Together-tapahtuma menossa ja täältä just avautui siis Double Daily Star Droppi. Niin katsotaan, tuleeko seuraavasta voitosta niinku 2 Star Droppia avattavaksi vai miten tää toimii. Tää nyt on mielenkiintoista nähdä, me saatiin täältä nyt voitto meille. Sitten täältä tulee Star Droppei, mut tuleeko heti tän jälkeen toinenkin? Kaiken järjen mukaan pitäisi tulla. Eka oli vaan harvinainen, toi palkki menee eteenpäin, ei kyllä tullu. Tuleekohan toi vasta seuraavana päivänä voimaan? No katsotaan, meillä on vielä yksi star droppi tuolla jäljellä. Tulisiko se vaikka sit tuplana? Ja täältä me saadaan meidän viimeinen voitto. Katsotaanpa, saadaanko me nyt tuplana ne star droppit vai onko mua huijattu? Voi hyvin olla, että se tulee vasta seuraavana päivänä. Anyways, me saatiin 12 droppia tuolta lisää ja varmaan illasta palaillaan katsoa, että mikä on tämän päivän saldo. Sieltä superharvinainen, eli ei mitään sen spessumpaa tuu täältä, mutta missä on mun double star dropit? No pitää ottaa nyt L tästä, ei maha mitään, ei tuu tuplana. Noilla pokaalimäärillä lähetään nyt tähän päivään. Tsekataan vielä illasta mun progressi. Siis saattaa olla, että huomenna mä jätän jo tänkään päin taakse ja meen kaverin luokse pariksi yöksi. Ja sen jälkeen sitten lennolla Suomeen. Koitetaan ennen sitä mahdollisimman paljon kerätä noita trophyi. Alkaa tulee tää päivä päätökseen, kello alkaa olemaan 9. Käydään rikkoa vielä 18 400 trophyn raja. Sit mä oon ihan suht tyytyväinen tän päivän progressiin. Mulla ei edelleenkään oo mitään kiirettä saada 20 000 trophyä täyteen, mut mitä nopeammin, niin sitä nopeammin totta kai. Katsotaanko riittääkö meidän kolmossia siihen, kun me saadaan tuolta vielä noi kruunut. Paljon plus 4, sieltä tulee just se 10 trophyä, mitä mä tarvinkin ja noin. Me ollaan 18 400 trophyssä. Vai oisko vielä parempi päättää päivä johonkin mahtavaan star droppi luuttiin? No olishan se ollut, mut ei valitettavasti. Palaillaan seuraavassa klipissä noiden päivittäisten star droppien osalta ja sit pitäisi tulla tosiaan jo tuplana ne kaikki, koska täällä etenee niin hyvin tää Brawl Together-haaste. Tänään on se päivä, kun mä jätetään kämpän taakse ja meidän kaverin luokse. Mutta se tapahtuu vasta tosta illemmasta kerkeä vähän pakkailla, mutta tänään ei varmaan hirveästi tuu trophyi kerättyä, mutta me ollaan tosiaan saatu jo tästä aamusta tommonen 100 trophyi lisää ja täällä on nyt vihdoin tupla star droppit. Siis jos joskus, niin nyt luulis tulevan niitä uusia rämäpäitä eikä mandariinillekin. Mä en tiedä, kuinka usein Brawl historiassa on ollut niinku daily star dropit tuplana. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä näen ainakin, että niitä on. Nyt avataan ensimmäinen ja sit heti sen perään toinen.
pelkkiä harvinaisia, okei. Okay. Toivon mukaan noi seuraavat 4 olisi jotain muuta kuin harvinaisia. Meillä just loppu täällä 5v5 rähinä pallo ja sit me saadaan taas meille stardroppeja lisää. Ai että näitä tulee nyt kauheet määrät. Ja noni, superharvinainen. Pikkuhiljaa mennään parempaa kohti, mutta tää nyt ei riitä, hei. Come on, mulle tulee niin paha mieli näistä stardropeista. Jengi kuitenkin sanoi, että vaikka eeppisen rämäpään unboxaaminen noista pitäisi olla helppoa, mutta ei oo. Pakko ottaa tässä välissä yksi satunnainen stardroppi. Come on, myyttinen, let's go. Nyt meille tulee sentään jotain hyvää. Please, uusi myyttinen rämäpää. Niitäkin mulle puuttuu joku 4 kipaletta ja ei oo todellista. Joku tommonen kamalin spray ikinä. No, mennään hakemaan noin muutamat voitot ja noin viimeiset stardropit. Ne viimeiset stardropit, mä oon jättänyt niiden varaan niin hullun paljon nyt toivoa. Availlaan nää ja aloitetaan nyt sitten uusi päivä täällä, superharvinainen. Ei himputti sentään, mä oon niin kyllästynyt availeen näitä. Harvinainen, superharvinainen ja ei mitään luottia tänäänkään, koko päivänä. Sinne meni, no ei se ollut onneksi turhaa työtä. Noni, editoija Pranu, voit mennä seuraavaan klippiin. Viimeinen klippi tästä kämpästä. Rähinäpalloa pelaillaan. Meillä on täällä tiukkaakin tiukempi 1-1 tasatilanne. Ja Pranu ei pääse pelastaa ja torjuu tota. No mä lähden sit menee. Moro. Eihän mulla ollut kenkiäkään tai mitään. Voidaan me nyt siis lohdutukseksi avaa tässä yksi viimeinen stardroppi tästä kämpästä. No niin, please, hei, probably. Tän pelin on pakko ymmärtää, kuinka merkittävä tästä droppi on. Ja come on! Viimeinen eeppinen rämäpää, joka multa puuttuu. Kattokaa, ei oo todellista. Ei mut oikeesti, nyt vaihtuu kämppä. Tehdään vielä tän päivän loppuraportti tuolta kaverin luota. Mennään sinne. Ja tjadam, maisema on vaihtunut nytten. Mä oon täällä kaverin kämpällä ja täällä kuule riittää melua. Tuolla raikaa bänditreenit. Autot ajaa, äkkiä mitataan about 200. Päivän viimeiset, muttei vähäisimmät drophyt tulee nyt täältä näin tolla alla. Kakkossia, 10 lisää. Ja ollaan tommosessa 18 000, melkein 800 drophyssä. Availlaan täältä yksi stardroppi. Ehkä nyt maisemanvaihdos tuo meille jotain hyvää luuttia. No ei todellakaan tuo, mitä mä luulinkaan. 50 kolikkoa hyvä lopettaa nyt tän päivän. Duunit. Huomenna mä haluan 19 000 droppia täyteen. Huomisen, Pranu, jatka tästä. Mä menen nukkuun. Tere tulemas Pranun aamupala pöytään. Ei me nyt ihan pelkästään vaan aamupalaa syödä, vaan availlaan täältä taas päivittäiset stardropit ja rikotaan itse asiassa 19 000 droppin raja. Ja en tiedä kuinka pysytte perillä, hyvä kun mäkään pysyn, mutta huomenna sitten lähtee lento Suomeen. Mikä olisikaan siis parempi tapa viettää viimeistä päivää Espanjassa, kun hommata mulle 19 000 droppia täyteen ja kuka ammuskelee mua tuolta, älä nyt viitti. Mutta hei, nyt käydään avaamassa meidän ensimmäiset 2 stardropit. Nää tulee tosiaan edelleen tuplana ja aloitetaan superharvinaisella ja katsotaan, sitten mä varmaan saan eeppisen. Kyllä, kattokaas vaan mitenkä arvasinkaan oikein. Ja mennäänkö vielä myyttiseen. Mulle käy myös se eeppinen rämäpää sieltä ja please, nyt se saisi tulla sieltä. Ja mä en edes tiedä, mä en edes oleta tai odota enää näistä mitään. Mutta jeps, mennään seuraaviin stardroppeihin kohti. Toi vyöryy meitä päin, mutta se ei haittaa. Ja katsotaan, mitenkä nyt käy. Se lähtee karkuun. Mun hiirulaiset lähtee sen kimppuun. Ja 400 helttiä on enää tolla. Ja tjadam, me saadaan sieltä voitto Ashillä. Ei himputti sentään katsoja, että voisiko se nyt vihdoin olla, että me saadaan täältä parempaa settiä. Mä en jaksa varmaan se laittaa näitä kaikkia videoille. Eihän näissä ole mitään järkeä. Nonni. 2 harvinaista tuli sieltä, mutta meillä on vielä 1 stardropit tuolla ja sit mä varmaan avaan vielä 1 bonus stardropin sen kunniaksi, että saadaan 19 000 boksua täyteen. Ihan just saadaan jännittää sitä, että mitkä on meidän lootit viimeisestä stardropista tai viimeisestä 2 stardropista. Ei olla ihan vielä 19 000 drophyssä, mutta äärimmäisen lähellä ollaan ja harvinaisella lähdetään liikenteeseen. Mä aloitan ja niin kuin voiton tanssit, nimittäin täältä lähtee viimeinen superharvinainen. Ja sieltä vielä päivittyy, ei oo. En edes sano mitä ei oo. 50 tehopistettä tuolta noin ja sitten
ollaan hyvin lähellä, tarvitaan parikymmentä drophyä enää. Käydään äkkiä hakemaan noi drophyt, saadaan samalla myös Ashille 300 drophyä täyteen. Ja sit käydään avaan 19 000 drophyn star droppi tuolta noin. Sieltä on pakko tulla jotain hyvää. No niinhän siinä pääs käymään, että otettiin nyt sitten rähinäpallosta puuttuvat palaset. Laitetaan peukkua tonne jollekin, mä en tiedä mitä hyötyä siitä on. Sieltä saadaan 9 drophyä meille. Se meinaa sitä, että Ashin drophyt nousee yli 300 ja me noustaan 19 000 drophyyn. Come on, sieltä saadaan 50 krediittiä ja hei, tää on oikeesti jo hieno saavutus tälle videolle. 19 000 pokaalin star droppi lähtee täältä nyt auki. Ja come on, super harvinainen, eeppinen. Ja kattokaa, kun mä avaan sieltä nyt vihdoin sen viimeisen eeppisen rämäpään. Ja sieltä tulee skiini. No niin, vähän innostuin. Mutta pitkästä aikaa edes jotain muuta kuin pelkästään rahaa. Hetken luulin, että mä saan uuden rämäpään sieltä, mutta ei valitettavasti. Tuli huppista keikkaa, mitäs vahingossa avasin uuden stardropin. Ja sieltä tuli harvinainen, no niin. Jes, nyt vaan sitten viimeistä tonnia kohti. Eiköhän se tuu seuraavan 4 päivän sisään suunnilleen vähintään viimeistään. Meillä on itse asiassa 19 173 poksua tällä hetkellä. Mä ajattelin, että me voitais vielä yrittää saada tälle mun Bravlerille 300 drophyä täyteen. Ja sit kuitataan tän päivän osalta. Hei, katos vaan. Nyt me saatiin päivän viimeinen tavoite täyteen. Ruffsille sitä 300 droppia rikki, come on. Ja sitten tuolta noin näihin droppilukemiin me nyt jäädään tältä erää tänään. Ja sitten käydään avaamassa star droppi täältä, come on. Millä me lähdetään liikenteeseen? Harvinainen, superharvinainen. Noni. 100 kolikkoa on loppuun tämän päivän setit ja hei huomenna takaisin Suomeen. Elikkä siis todennäköisesti seuraava klippi, koitetaan ottaa se lentokentältä, haetaan sieltä muutama voitto. Ehkä me saadaan lentokentältä noista star dropeista jotain jännittävää. Okei, huomisen perannu sieltä lentokentältä, jatka tästä. No niin, no hei, kiitos eilisen pranu. Täällä ollaan nyt lentokentällä. Muutama tunti tässä olisi nyt aikaa kulutettavana, niin mä ajattelin, että käydään metsästään päivän star dropit. Todella kiehtovaa nähdä, mitä luuttia me saadaan. Mihkäs mä laittaisin teidät? No ensinnäkin tämmönen on tilanne. Meillä on reippaasti yli 19 000 drophyä tässä vaiheessa. Mä koitan hommata tässä pörlille 300 drophyä. Koitetaan saada täältä heti meille voitto. Nyt lähdetään hakemaan ratkaisua. Siinä on dynamaikki ja kyllä. Ja onnistuttiin saamaan sieltä vielä voittokin meille. Mikäs sen parempaa? No, mä tiedän yhden jutun, joka olisi parempi, ja se olisi nimittäin hyvää luuttia nyt näistä. Superharvinainen, okei. Okay. Mitä seuraavasta tulee? Come on, hei. Lentokenttätuuri. Väittääkö tää peli, että lentokenttätuuri ei ole oikea juttu? No, okei. Okay. Mä näytän teille vielä seuraavien stardroppien parissa. Et kyllä lentokenttätuuri on olemassa. Siis nyt mä en aio edes haipata. Katsotaan vaan, mitä täältä tulee. Mä lupaan, että mä en edes juhli, jos täältä tulee jotain jännittävää. No niin. Pitääkö tähän niinku sanoa jotain? Espanjalla on vielä 2 chanssia tuoda mulle jotain jännittävää ennen kuin mä lähden Suomeen täältä. Me alettiin täältä näin meidän viimeinen voitto, kyllä vaan. Ja nyt sitten, please. Espanja, näytä mitä sul on siellä hihassa. Sä oot niinku tähän tilanteeseen asti säästänyt tätä. Harvinainen ensimmäisestä, mut sitten tulee viimeisestä. Musta tuntuu, että saattaa tulla oikeesti legendaarinen. Siis sitä päivää ootellessa, kun Pranu saa jotain järkevää star dropeista. No, ainakin me saatiin drophyjä. Mä voin alkaa suuntaan kohti porttia ja pääsen lentokoneeseen. No anyway, seuraava klippi on jo Suomesta. Sori lentokenttä, Pranu. Ei tullut kuvattua kyllä mistään muuta. Mut nyt mä oon Suomessa. Ai täällä on kausi päässy vauhtiin. Voi himputi sentään, no nyt sitten. Ootas hetki. 9 star droppia. Ilmeisesti avataan nyt. No sillä ei oo niinkään väliä kuin myyttinen. Mitä ihmettä, me oltiin joka tapauksessa tällä videolla avaamassa nää. Tässä vaiheessa kun meillä on noin 19 500 drophyä, me avataan kaikki täältä nää star dropit. Ja tässä on nyt tervetuliaislahja Suomelta Pranulle. Ja mitä sieltä tulee? Ei oo. Totta, 200 tehopistettä. No mitä täältä tulee? No niin, nyt nää mennään vauhdilla, koska meillä ei oo aikaa, näitä on niin paljon. 50 kolikkoa, toi myyttinen trollas kyllä taas niin himputin paljon. Ihan käsittämätöntä ja joo, ihan roskaa toistaiseksi. Täältä vielä viimeiset. Oisko tää ollut vaikka 7? Mulla oli näitä 9 tosiaan avattavana. Ja no niin, myyttinen, let's go! Ei voi tulla 2 huonoa myyttistä peräkkäin. Ja hei hei hei, ei nyt joukkuekutsuja. Sieltä pamahtaa mulle, mitä sieltä tulee? Ei! 200 tehopistettä jälleen kerran. Ja sitten eeppisestä, nyt se eeppinen rämäpää, joka multa puuttuu. Let's go, 200 kolikkoa.
Ihanko oikeesti? Joo, no siinä oli nyt sitten 9 tuota stardroppia. Nyt kohti uusia pettymyksiä, eli uusia stardroppeja. Tosiaan uusi passi on alkanut, mulla on täällä muuten hyvä voittoputki päällä. Otetaan täältä nyt ekaksi nää stardropit. Joo, justiinsa joo, eeppinen. Hei, nyt oikeesti mennään kohtaan hyvä aasinsilta tuohon Brawl-passiin. Katsotaan mitä tulee eeppisestä. Joo, no niin, Barlille joku emote. Ja, mutta me nimittäin saadaan täältä, kun mä otin täältä nyt tän meille tää ihan plussa, niin ei muuta kuin ihan muutama taso eteenpäin tänne 2-5, niin me voidaan tosiaan avata täältä mikä tahansa eeppinen rämäpää. Ja multahan tosiaan puuttuu täältä Maisie ja sitten Larry ja Lavery. Ehkä me tällä videolla 100 varmasti avataan meille yksi rämäpää. Ja mä ajattelin, että se voisi olla Larry ja Lavery. Meillä olisi tarkoitus varmaan Snipuksinkaan kehitellä jotain jännittävää tuosta tulevasta Brawl Passista. Hetkonen, mitä täällä tapahtuu? Ei oo totta, nytkö meille pamahtaa täältä Kitti? Mä olen täysin valmis siihen. Let's go! Mä en uskalla kattoo, kertokaa mitä sieltä tulee. Ei, Pokolle tähtivoima. No, 2000 kolikon säästö. Kyllä taas pääsin innostumaan. Ja mitä back to backinä sit myyttinen? Noni, katsotaan mitä täältä tulee. 500 kolikkoa. Kiitos paljon. Siihen tuli ainakin niinku hyvin massia meille, tai säästettiin hyvin massia. Ja tosiaan näistä drop-hymääristä mennään tällä hetkellä. Mä koitan siis oikeesti, että huomenna, seuraavana päivänä nyt kun kuvailen, niin olisi 20 000 drop-hyy täynnä. Siinä on sitten aika monen päivän progressi tällä videolla. Siis näitä larryjä ja lavrieita on niinku ihan kaikkialla tässä vaiheessa. Kaikki pelaa niillä, ne on jo tosi monella auki. Ja vaikuttaa kyllä niin tuhottoman ärsyttävältä kaverilta. Siellä lärryt on nyt vastakkain. Tää nyt on tietenkin normaalia. Uusi rämäpää kun tulee, niin siitä ollaan innoissaan. Tää on ihan mahdotonta lärrin niinku dominointia. Ja tosta me saadaan tää 1v1 tilanteeseen ja tolla lailla. Just nyt me saatiin hei meille 300 droppia Evelle. Ja sit kauhea määrä tehtäviä tehtyy. Ja sit vielä avataan stardroppi. Nyt on kaikki tähdet kohillaan, että saadaan hyvää luuttia tästä seuraavasta stardropista. Mä en oikeesti jaksa tätä. Eeppinen, legendaarinen! On ollut ihan superhyvät päivittäiset dropit. Ainakin tullut hyvää niinku rarityy. Let's go, legendaarinen! Ja come on, ei oo totta! Hyperlataus ja mulla ei oo ees koltti tehotasolla 11. No pakko sanoa, että on käynyt kyllä hyvä tuuri. On tullut todella hyviä harvinaisuuksia. Mut sit lootit ei ollut sitä, mitä mä toivon. Nonni, siinä oli päivän stardropit jälleen kerran. Ja kauhea määrä tonne noin progressi meidän Brawl Pass. 420 drop-hyy tarvitaan enää, niin ollaan videon tavoitteessa. Oi, siis vähin käy ennen kuin loppuu. Tarvitaan tommonen 350 drop-hyyä enää. Se meinaa 1,5 tunnin pelailuja. Ja nyt me availlaan viimeiset star-dropit tällä videolla, ainakin siis päivittäiset. Tää on mun tavoite. Ja mä hei itse asiassa, ennen kuin mennään avaan star-droppeja, mulla on tämmönen peliliike. Mä en oo nyt varma kuinka järkevä tää on, mut tarviiko kaikessa olla aina jotain järkeä. Mut tässä kohdassa me tehdään tämmönen temppu. Ja sieltä me saadaan meille uusi rämäpää, eeppinen Larry Lavery. Nää on ollut niin tuottoman ärsyttäviä nyt kun mä oon pelaillu, niin munkin oli pakko ottaa toi itse. Sitten mä jatkan tota Cordeliuksen avaamista. Ja mähän muuten meen Lärillä ja Lävrillä kerään nyt noin seuraavat dropit. Ekaks päivitellään tätä. Ottakaa mun kaikki tehopisteet. Take my money. Tässä on kaikki mitä mulla on ja mitäs me saadaan täältä. Mut nyt saatte mun ihan ensi vaikutelmat. Mä en oo testannut yhtään näitä, mutta nää on tullut kuitenkin mulle vähän tutuksi, koska nää on nirhannut mua niin paljon täällä. Tää ensimmäinen kaveri heittää joo tälleen. Tän mä tiesin. Ja oi, kato tikki tulee sieltä. Tää on nyt heittäjien 1v1 battle. Eikö se olikin dynamaikki? Mihkä sä tikin veit? Hei! Mutta himputti soikoon tää on kyllä hyvä. Mä en ymmärrä miten tää on vaan eeppinen, koska tää on niin tajunnan räjäyttävän hyvä. Käydäänpä hakeen tuota mulle nyt toi spessu. Mä en oo testannut sitä ollenkaan, nimittäin mä voin heittää tonne. Mut onks toi nyt ihan botti? Joo! Okei, no tätä mä en tiennyt. Onks toi botti vai mitä tässä tapahtuu? Ja sit me voidaan vaihtaa näin päikseen noi paikat. Okei, ja toi botti taisi nirhata ton. Ja katsotaanpa, mitä tulee täältä. Mä oikeesti toivon, että viimeisistä dropeista tulisi nyt jotain hyvää, mutta huonolta näyttää. Tää mentiin nyt pelkillä harvinaisilla, mutta meillä on onneksi täällä vielä 4 star-droppia ja lähdetään metsästään ne nyt. Oh, täällä näyttäisi olevan joku piilossa. Se on kyllä suuressa pulassa. Come on, hei, tää on ihan armoton kaveri. Niinku, mitä tässä pelissä tapahtuu? Sit käydään kiusaamassa vähän Mr. Beastia. Heitetään Lavery tonne, ei se edes kerinyt tulla. Toi on
on hullu toi pommi, kun se räjähtää kahdesti. Ja joo, no näitä droppyjä tulee nyt kyllä oikealta ja vasemmalta. Käydään tässä välissä kuitenkin avaamassa meille star droppeja, come on. Nyt eeppinen meisi sieltä, mä en tiedä, sit mä saisin 1000 krediittiä sieltä passista, katsotaan mitä tulee. Jalat pöydälle, nautitaan lootista, joka on emotekromille, mutta me mennään suoraan eeppiseen seuraavassa. Ja meisi tulee sieltä nyt, come on, 100 krediittiä. No joo, pitää olla aina tyytyväinen noista krediiteistä. Tarvitaan 301 drophyy ja mennäänpä hakee viimeiset star dropit. Tuolla on primo, kiusataan sitä ja se on nyt listitty. Tolla lailla saadaan muutamat boostit tosta. Otetaan lävri tohon meidän viereen ja lähetään metsästään nyt sitten viimeistä tyyppiä. Täältä me tullaan. Tää on oikeastaan tämmönen 2v1 tilanne ja eihän toi mahda mitään tuolta. Lävri saa finishaa sen tolla tavalla. Ja me saatiin yhtä pötköä aika lailla noin kaikki voitot meille. Me ollaan jo 100 drophyssä ja kattokaa paljon me tarvitaan enää, että meillä on 20 000 täynnä. No itse asiassa nää ihan vielä, koska meillä on viimeiset stardropit tässä avattavana. 100 kolikkoa ja justiinsa joo. Sinne meni nyt meidän viimeinen päivittäinen stardroppi ja me tarvitaan enää tommonen 250 drophyy. Ja ei hitsit, mä ehkä haluan lähteä kuitenkin metsästään ne tällä lärillä ja lävrillä. Okei, siis tuntuu, että olisi joku 10 minuuttia viime klipistä ja me tarvitaan enää 150 drophyy. Me ollaan kiskottu nyt 15 voittoputki näillä kaveruksilla. Meininki osaa olla aika sekopäistä, kun täällä on kaikki lärrit ja lävrit heittelemässä pommejansa samaan aikaan. Mulla on jotain siistiä näytettävää teille tämän matsin jälkeen. Täällä on nyt 4 lärriä. Kyllä se nyt sillä lailla, että meidän voittokulkue, sehän kuulkaas vaan jatkuu. Toi lärri on vähän pulassa tuolla, ja hei, tää on siinä. Bibi vastaan lärri, eihän tuolla mitään chanssiä. Saadaan meidän voittoputki venytettyä uskomattomaan. Onko se nyt 21 voittoa? Joo, ja 15 drophyy sieltä, ja saatiin myös uusi taituruusarvo. Mä oon tykittänyt tälle jo melkein 300 drophyy lisää, ja me tarvitaan enää tommonen 60 drophyä. Otetaan tätä meille 750 kolikkoa talteen. Me ollaan ihan just meidän tavoitteessa, ihan crazy. Ja nimittäin täällähän on sitten aika siisti palkinto, legendaarinen star droppi. Niin kuin näette, me tarvitaan enää 17 drophyä. Lähetäänpä metsästään viimeiset drophyt. Ja no niin, haetaan tuolta viimeinen niitti tonne noin, missä se on. Ei, se ottaa meidät, voi himputti sentään. Nyt on kuulkaas naiset ja herrat se tilanne, että jos me onnistutaan ottaan voitto tästä matsista. Itse asiassa taitaa kakkossiakin riittää, niin meillä on 20 000 drophyä, joten se on todellakin meidän tavoite nyt tässä matsissa. Mielenkiintoinen battle. Tuolla on koltti, jolla on 12 tehopistettä vastaan Larry. Ja kyllä muuten tässä niin käy, että Larry voittaa. Tuolla on joku, joo, eihän näillä ole mitään chancea. Missä näiden tehopisteet on, voi ei. Noin, ja sitten tuolla on enää viimeinen tyyppi. Se oli kuulkaa siinä. Meillä on 20 000 pokaalia hommattuna. Se on siinä. Sieltä tuli olet ykkönen ja kuulkaa. Sieltä otetaan vielä yksi bonus drophy. Mennään yli 20 000 drophyn. That's it! Se oli tän videon tarkoitus. Nyt mun pitää lopettaa tää video, mut ei kuitenkaan ihan suoriltaan. Otetaan täältä 80 tehopistettä meille. Sen lisäksi me napataan tosta vielä 300 kolikkoa. Ja meillä on täällä myös legendaarinen Brawleri. Anteeksi. Stardroppi. Mä menin jo asioiden edelle. Mä ihastuin näihin kavereihin täysin. Vetäsinkin heti 346 drophyy näille. Ja nyt lopetetaan tää video legendaariseen stardroppiin. 20 000 drophyä tuli yllättäen verrattain nopeasti. Ootteko valmiita? Tästä se lähtee. Nyt mä toivon sieltä mulle kittiä. Ai ihan sama, joku uusi legendaarinen rämäpää. Ei mitään tylsää lopetusta nyt tälle. Nyt se lähtee. Siitä avataan legendaarinen, hei, täätin voimaa. Mä halusin jotain jännittävämpää lopetusta tälle. Lopetetaan tähän hienoon 20 000 ja 2 drophy-lukuun. Tän videon kuvaamiseen meni todellakin kauan. Toivottavasti jätät tälle liken ja hei, kiitos paljon, jos katsoit loppuun asti. Me nähdään seuraavan videon, seuraavan projektin parissa. Pranu kiittää ja kuittaa, se on moi moi.